vähän venahti tää meidän kesäloma, mutta sillä oli kyllä ihan hyvät syynsäkin. Joo. Oli vähän tuossa elämässä semmosia pieniä haasteita, niin... Joo, ja mä muutin myöskin, niin oli vähän tekemistä uuden kodin kanssa, niin ei ihan viikonloput riittänyt tähän kuvaamiseen. Mutta nyt me ollaan takaisin ja ensi vuonna painetaan taas videoiden kanssa. Joo, me on nyt aloitettu silleen miettimällä, että mihin jäätiin ja mitä sitten seuraavaksi. Eli halutaan viimeistellä se vastuullinen Shiban-hankintasarja. Et siinä meillä on nyt mielessä tehdä vielä tällainen tuontijakso. Ja sitä varten haluttaisiin saada mahdollisimman paljon teiltä vastauksia meidän kysymyksiin. Mä oon laatinut semmoisen kyselylomakkeen. Eli kiinnostaisi tietää tosi eri paikoista tuoneiden ja erilaisten ihmisten ajatuksia tuonnista. Niin voidaan vähän koostaa sitten siitä huomioitavia asioita ja näin. Ja tosiaan se kyselylomake laitetaan tähän meidän jakson kuvaukseen. Ja ne on anonyymejä ne vastaukset ja koostetaankin vielä silleen anonyymisti, että ei aleta siellä alleviivaamaan mitään tiettyjä maita tai muita. Niin. Ehkä vähän mainitaan sitten Euroopan ja muualta tuontien erot, mutta se on ehkä nyt sitten ainut. Joo, mutta ja varmaan Japani on sitten semmoinen spesifi, koska Japanihan on kuitenkin tämä meidän rakkauden alkuperämaa. Jep, mutta just, että ei tarvii pelätä, että henki löytyy tai joku kasvattaja sieltä nousee erikseen. Ja sittenhän meillä on se Shiba-rotunen-sarja aloiteltu silloin aiemmin, niin nyt jatkettaisiin terveysteemalla. Eli sitten käydään just niitä asioita, mitä jalostuksen tavoiteohjelmasta aiemmin jäi käymättä läpi. Et niitä sieltä ja sitten halutaan siihenkin tehdä kokemuksia, että jos teillä nyt on valitettavia kokemuksia haasteista terveyden kanssa, niin siellä on myös erilliset kyselylomakkeet näihin aiheisiin. Että siellä on aiheita, kuten vaikka silmä ja silmät siis, ja sitten rakenneet, jos siellä on luustossa tai nivelissä muuta. Tai sitten vatsaongelmia, kutinaongelmia, mitä on myös nyt ilmennyt sipoilla muutamia. Sekä otetaan huomioon neurologiset asiat ja siihen liittyvät. Ja hermostolliset tai tällaiset, että no niistä nyt on se, ne ei ole niin yleisiä, mutta valitettavasti meillä nyt molemmilla on kokemusta aiheesta. Että mulla oli se vesipääpentu ja sitten... Ja meillä on sitten kokulaan toi dyskineesia todettu, niin ja ne liippaa sillä meille läheltä, niin halutaan ottaa ne mukaan, vaikka ne ei ole sillä yleisiä sipoissa, mutta otetaan se nyt mukaan tähän. Joo, että ehkä jos sitä voi olla jollekin iloa, että on jotain asioita, mistä voi ehkä huomata, että pitäisikö huolestua itse. Ja varsinkin se, että kaikki terveysongelmat sun muut, niin ainahan se on niin kuin omistajalle tosi niin kuin jännittävää, pelottavaa, niin mun mielestä tämä on niin kuin hyvä kanava myös sitten, että voit tunnistaa ne oireet. Ja jos siellä on just vaikka jotain just vinkkejä tai voi kertoa sitten niitä tunnelmia, että miten se on vaikuttanut arkeen tai että vähän myös sitä mörköä pois, että voisi vähän puhua näistä ja niitä kuitenkin on. Ja mitäs meillä muuta vielä oli? Mitäs muuta? Kevyempiäkin aiheita haluttaisiin tehdä. Joo, eli siis harrastus Shiba olisi niinku tällainen uusi sarja sitten ensi vuonna. Eli... Et otetaan sinne aiheita, niin kuin, että meillähän on tosi monessa lajeissa jo sipoja ja sieltäkin otetaan vähän haastatteluja ja toivotaan teiltäkin sitten apuja niihin, että saadaan haastatteluita, kokemuksia, että miten niin Shiban kanssa voi harrastaa. Joo, kun Shibahan taipuu tosi moneen. Että kyllähän niitä näkee vaikka ja missä lajeissa, niin halutaan sellaisia, halutaan näyttää, millaista se on sitten Shiban kanssa juosta vaikka agilitia tai... Niin, kun teillähän on agility-kokemusta ja me ollaan Kokun kanssa käyty taas rallitokossa. Niin. Että sieltä vähän, miten tämmöisen itsenäisen Shiban kanssa voi harrastaa, niin siellä on vähän sitten vinkkejä ja näytetään, että minkälaista se meno voi olla. Joo. Olisikohan se? Mitäs muuta sitten ensi vuodelle? Se on varmaan siinä. Ehkä erkkarit myös. Katsotaan, jos siitä saadaan jakso tehtyä. Se olisi ajatuksena. Ja tämä oli jo viime vuonna. Niin, mutta se nyt jäi. Mutta... Oli erkkarissakin vähän hommaa, niin. Tämä mutta siihen harrastuksiin liittyen, kun näyttelyt on myös monelle harrastus, niin katsotaan, jos sitten erkkarista saisi oman jakson tehtyä. Se on kuitenkin hieno tapahtuma. Niinpä. Tai sitten myös jotain semmoista valmistautumista, jotain Shiban esittämisvideoita. Ainakin jotkut on jopa pyytänyt, että olisi kiva, kun saisi video-ohjeita. Niin... Tämmöisiä. Hyvä. Joo. Tämmöiset kuulostaisi meidän ensi vuosi. Ajatuksena ainakin, että pyritään, jos saataisiin nämä kaikki tehtyä. Niin
Niin, se olisi hienoa. Joo. Hyvä.